97 vuoden Jackson kelly. Tälle tehdään nyt totaalinen remontti. Fosforipronssinavat vaihtuu roosterinauhoihin. Joen compound-radiuksen pois. Pölyt talteen, jota tarvitaan myöhemmin. Sit vaan nauhaa, rakoa ja vasaraa perään. Pikkasen painetta ja liimaa perään. Rimmataan päät ja hiotaan. Täytin rakoja tuolla pölyllä. Tein skallopeista vähän siistimän näköiset. Nauhojen tasoitus ja katsotaan, että ne on varmasti suorassa. Sitten vaan viimeistelyä viimeistelyn perään. Höyläsin ylimääräiset liimat pois. Niin sanottu crowning, eli nauhoista tehdään pyöreät. Sitten vaan hiotaan ja kiinnitetään teräspinnalla ja tällä klaikalla. Tosi nätti tuli. On pyöreät päät. Kyhäsin tommosen Faraday-häkin, niin ei varmasti hurise. Nyt kun olin hionut tätä kaulan radiusta, niin tallan Floyd Rose-palat täytyy vielä shimmata oikeeseen radiukseen. Maadotuskaapelit kiinni. Tuossa 2 resistoriä kytketty rinnan ja menee tuohon potikkaan, niin tästä tulee osittaispuolitus. Sitten kaulavaa pultataan kiinni. Talla myös. Ysi 4 kakkoset kiinni. Molemmista tuli